Semmoinen sana, mikä mun sydämellä on tullut tälle illalle, se löytyy Jeremian kirjasta luvusta 18 ja sieltä jakeesta 1 jakeeseen 6. Herralta tuli Jeremialle tämä sana: nouse ja mene alas savenvalajan huoneeseen, sillä siellä minä annan sinun kuulla sanani. Minä menin alas savenvalajan huoneeseen, jossa tämä teki työtä pyöränsä ääressä. Jos astia, jota savenvalaja teki, meni pilalle hänen käsissään, niin savenvalaja teki siitä toisen astian, sellaisen kuin hän näki parhaaksi tehdä. Silloin minulle tuli tämä Herran sana: enkö minä voi tehdä teille, te Israelin huone, niin kuin tuo savenvalaja tekee, sanoo Herra. Katso, te olette minun kädessäni niin kuin savi savenvalajan kädessä, te Israelin huone. Me olemme tekemisissä suuren savenvalajan kanssa, kun me olemme Jumalan kanssa tekemisissä. Jos olet joskus laskenut, kuinka monta nimeä Jumalalla on Raamatussa tai Jeesuksella, niin pääset aika isoihin lukemiin. Nimittäin Herraa nimitetään Jumalan sanassa erittäin monilla nimillä. Ja häntä myös kuvataan savenvalajana, suurena savenvalajana, joka muovaa tahtonsa mukaisesti astioita omaa tarkoitusperänsä varten. Ja ei vain niin, että kun joskus me ajattelemme, tai ihmiset ajattelevat, että Jumala on sellainen mielivaltainen, että hän tekee juuri niin kuin hän itse tahtoo, ihan sitä varten, että hän saa vähän olla semmoinen ilkeä. Tällainen kuva ihmisillä välillä Jumalasta. Sellainen ajatus pitää ampua välittömästi alas, nimittäin Jumala, josta sanotaan, että hän on rakkaus. Hän on sellainen Jumala, joka ei koskaan tee yhtään ainoaa virhettä sinun tai minun elämässä. Hän ei ole vielä koskaan syyllistynyt yhteen ainoankaan virheeseen, vaan kaikki hänen askeleensa, tekonsa, toimensa, liikkeensä, ratkaisunsa, ne ovat täsmälleen harkittuja, ne ovat täsmälleen suunniteltuja ja ne ovat täsmälleen oikea-aikaisia. Ne eivät koskaan myöhästy ja ne eivät koskaan tule liian aikaisin. Sen tähden on aivan valtava tilanne, kun voi uskoa ja luottaa tällaiseen Jumalaan. Ja ennen kaikkea, jos olet saanut oppia tuntemaan tämän kaltaisen Jumalan. Jos olet päässyt kokemaan, että saat levätä tällaisen Jumalan käsissä, siihen on helppo laskea oma elämänsä. Ympärillä olevat vaikeudet ja taistelut menettävät merkityksensä siinä mielessä, että sä voit kokea aivan täydellä painolla seistä siinä, missä olet, taikka istua ja kokea: minun asiani ovat Jumalan kädessä. Se on suurinta lepoa, mitä ihminen voi kokea omassa elämässään. On totta, että me emme aina pysty tätä lepoa kokemaan, ja siihen juuri on ehkä tarkoitus tänä iltana paneutua ja perehtyä, mitä se tarkoittaa, kun suuri savenvalaja on läsnä sinun ja minun elämässä. Jumala, josta käytetään monia nimityksiä, hän eräänä päivänä, kun ennen kuin maailma oli perustettu, minä olen joskus kuvannut sitä sillä lailla, että hän istui ikään kuin alas. Ja hän alkoi piirtämään. Ja hän piirsi kauniin maailman, jonka hän loi. Hän piirsi vuoret, hän piirsi menet, hän piirsi metsät. Hän teki ne kauniit valtavat maisemat, joita me saamme välillä tauluista katsella, kuinka hänen ihmeellinen käteensä piirsi kaiken. Sitten hän loi rakkaan ihmisen tänne maan päälle kulkemaan ja hän piirsi jokaisen ihmisen elämään suunnitelman. Psalmien kirjassa luvussa 139 jakeessa 16 siellä Jumalan sana sanoo meille tällä tavalla: sinun silmäsi näkivät minut jo idullani,
Kaikki päivät oli luotu ja kirjoitettu sinun kirjaasi, ennen kuin ainoakaan niistä oli tullut. Oletko ajatellut, että tässä puhutaan ihmisestä ja Jumalasta, sinusta ja iankaikkisesta Jumalasta? Sinun Jumalan silmät näkivät sinut jo ennen kuin sinä syntyit. Ja hänen käteensä alkoi piirtämään kirjaan suunnitelmaa sinun elämästä. Ja hän katsoi, tuo henkilö on rakennettu tuolla tavalla. Minulla on suunnitelma hänen elämäänsä. Minä haluan ohjata häntä niin, että hän loukkaa itseänsä turhan päivän elämänsä tiellä. Niin, että hän voi kokea elämässään, mitä merkitsee, kuin taivaallinen isä kulkee hänen kanssaan, hänen rinnallaan. Ja hän voi kokea iloa, lepoa ja rauhaa kaikkina elämänsä päivinä. Mutta me tiedämme, mitä tapahtui. Synti tuli maailmaan ja se on saanut niin paljon tuhoa aikaan meidän elämässämme, meidän toimistamme. Kukaan meistä ei pysty sanomaan, että minä olen pienempi syntinen ja tuo on suuri syntinen ja mä en ole tehnyt syntiä ollenkaan niin edespäin. Jokaisessa meissä asuu syntinen luonto. Ja kun tuo syntinen luonto saa alustan, jolla kasvaa, meistä voi tulla hirviöitä. Me jokainen olemme syntisiä. Ja me tarvitsemme tuota suurta savevalajaa, tuota suurta taidemaalaria, joka on maalannut meidänkin elämämme taulun, meidän elämämme näyttämön sille sen tien, jolla me voimme kulkea. Tiedätkö, Jumala tiesi, Jeesus tiesi, nimittäin Jeesus oli läsnä, kun maailmaa luotiin, Raamatun sanan mukaan. Hän on ollut aina. Niin hän, joka teki puut, hän, joka teki vuoret, hän, joka teki järvet, hän tiesi, kun hän järviä teki maailman täyteen, Suomikin on tuhansia järvien maa, kaunis maa. Genesaretin järven, kun hän loi, hän tiesi. Eräänä päivänä hän kävelee tuo järven päällä. Hän tiesi, eräänä päivänä hän sanoo yhden sanan, vaikene, ole hiljaa, ja myrsky tyyntyy tuolla järvellä. Jumala, joka loi vuoret, hän tiesi, että eräänä päivänä hän on tuolla vuoren rinteillä, Jerusalemin kupeessa, julistamassa Jumalan valtakuntaa. Taivaallinen taidemaalari teki itsellensä saarnastuolin, josta hän saarnasi vuosituhansia myöhemmin. Hän teki puut ja hän tiesi, että noista puista rakennetaan eräänä päivänä risti, jolle lyödään hänen kätensä, hänen jalkansa, sen tähden, että sinun ja minun veliruskeat synnit voidaan antaa anteeksi. Hän, joka tietää, mitä hän tekee, hänen suunnitelmansa kulkee läpi maailman historian, läpi sinun pienen elämäsi historian, läpi minun elämäni historian. Jumalaa ei turhaa nimitetä suureksi savevalajaksi. Sen tähden tuo suuri savevalaja etsii sydäntä. Hän etsii aina ihmistä, jonka hän on kadottanut. Hän kulkee siellä, missä muiden askeleet ovat loppuneet. Hän kulkee sinne ja kaivaa esille ihmisen ja kysyy, tahdotko sinä seurata minua? Hän kulkee sinunkin elämäsi vaiheilla, olkoon sun elämä mennyt miten hyvänsä, vaikka sä kokisit tänään, että sä olet rikkonut kaiken. Ei ole enää mitään, mitä voisi korjata. Jumala tulee Jeesuksessa sun luokse ja kysyy vain sinulta tahdoksi, että hän alkaa korjaamaan sinun elämääsi. Tahdotko sinä, että Jeesus Kristus alkaa muuttamaan sinua? Siitä on kysymys. Me olemme usein tottuneet siihen, että me pidämme evankeliumia sellaisena kertajuttuna.
että ihminen tulee kerran uskoon ja se on siinä, minulla on matkalippu takataskussa, se on taivaaseen juttu ja se on siinä. Me emme voisi olla pahemmin väärässä. Se on vasta alku, kun minä annan elämän Jeesukselle. Raamattu sanoo, me emme ole usein huomannut sitä, jos me luemme sen maailman kuuluisimman evankeliumin kohdan, jossa Johannes 3.16 sanoo, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Niin se on meidän käännöksessämme käännetty suurin piirtein sillä lailla, jos me haluamme kääntää sen niin kuin se periaatteessa kuuluisi kääntää, niin siinä sanottaisiin niin, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka jatkaa häneen uskomista, hukkuisi. Se on prosessi. Pelastuminen ei ole kertaluontoinen homma, vaan se on prosessi, joka päättyy, kun sinä saavut Jumalan valtakuntaan ja näet Jeesuksen Kristuksen kasvoista kasvoihin. Silloin minä nostan käteeni ylös ja sanon, kiitos Jeesus, minä olen perillä. Nyt minä olen pelastettu. Nyt minä olen siellä. Ja sillä matkalla, kun me kuljemme, älä pelästy. Sinun kanssasi kulkee taivaallinen suunnittelija, taivaallinen savenvalaaja, taivaallinen taidemaalari, mistä ikinä haluat häntä nimittää, että Raamatusta löydät. Hän kulkee sinun kanssasi, nimittäin Raamattu sanoo, monta kertaa me luemme sen kohdan ja me unohdamme sen elämän taisteluissa. Mitä Jeesus sanoi? Minä olen sinun kanssasi joka päivä maailman loppuun asti. Minä olen teidän kanssani joka päivä maailman loppuun asti. Se tarkoittaa sitä, ei niin kuin me ajattelemme usein, että minä olen, Jeesus sanoi, että hän on naapurin kanssa loppuun asti, ei minun taisteluissa, ja hän on aina silloin tällöin. Ei, vaan nyt ota juuri tämä sana sinun elämääsi juuri tässä ja nyt. Hän on sinun kanssasi joka päivä, joka tunti, joka minuutti ja joka sekunti. Olkoon sun elämäsi minkälainen hyvänsä, olit sä viistänyt nenälläs pitkin maata ja tuntuu, että koko maailma on romahtanut sun niskaan ja sä oot kaiken pilannut. Hän on luvannut olla sun kanssa ja sanoo, nyt olisi aika nousta ylös ja jatkaa matkaa. Hän on sellainen taivaallinen savenvalaaja, joka tulee meidän elämäämme. Ja kun me annamme elämämme Jeesukselle, Raamattu sanoo, että ihmisestä tulee uusi luomus, eikö niin? Pyhä henki tulee tänne ja muuttaa jotakin, sitä tarkoittaa uskoon tulo. Uskoon tulo on sitä, että kun sinä tulet Jeesuksen luokse, sä sanot, että nyt minä koko sydämestäni tarkoitan sitä Jeesus, että mä haluan antaa koko elämäni sinulle. Ja mä haluan hyljätä kaikki synnit minun elämästä ja sinun tahtosi vastaan oleva elämän. Eli teen suomeksi parannuksen. Mielenmuutoksen. Silloin mä astun sisälle Jumalan valtakuntaan. Silloin sinä astut sisälle Jumalan valtakuntaan. Taivaallinen pyhä henki tulee sinun elämääsi. Ja sinä muutut. Voit ajatella, että vuosienkin jälkeen, että niin, onko mä nyt niin paljon muuttunut. Mutta väitän, että olet. Paljon meissä on vielä muuttamista. Mutta kun sinä astut Jumalan valtakuntaan, se merkitsee sitä, että taivaallinen huolenpito tulee sinun osaksi. Taivaallisen isän rakkaus tulee sinun osaksi. Se on muuten sellainen asia kanssa, mistä varsinkin suomalainen mies ajattelee usein, että noista rakkausasioista niin jaksa puhua. Totuus on se, että miehet itkee välillä itseensä uneen illalla, kun ne on tyynyllä, kun ne kokee, että he kaipaa rakkautta. Ja naisetkin. Me kaipaamme jokainen sitä, mitä me olemme vailla. Ja vain Jumala voi antaa todellisen huolenpidon sinulle minun elämään.
todellisen rakkauden. Ei sitä, mitä tämä maailma antaa, vaan se on se, mikä on Jumalan rakkaus. Ja se on eri kuin me usein ajattelemme. Menemme siihen kohtaan. Sinusta tulee siis ja minusta Jumalan lapsia, me saamme kulkea hänen kanssaan. Ja muistat varmaan, kun sinä, joka olet uskossa, kun sinä sait sinun syntisi anteeksi ja sinusta tuli Jumalan lapsi, niin sä tajusit, että jotain on muutettu. Ja kuinka suuri sisarkuu täällä ensin rakkaudesta, kuinka se valloittaa meidän elämämme. Mä muistan aina sen, kun mä kerran olin maailman teillä vähän ja mä uudistuin sitten ja valtava Jumalan rakkaus täytti minun elämäni ja se oli kuin lottovoitto, kun eräs lähetystyöntekijä tuli meille vanhemmille kylään sitten ja mä olin siinä silloin ja hän sanoi, että ne auto on rikki. Mä sanoin, että saanko mä vähän katsoa sitä. Ja mä tajusin, mikä siinä on vikana ja mä korjasin sen ja sitten kun mä sain sen kuntoon ja sain kokea, että mä sain palvella lähetystyöntekijää ja sitä kautta Jumalaa, niin se oli aivan kuin mä olisin hyppinyt volttia mun sydän ja ajatellut, että tää on aivan valtavaa tämä Herran palveleminen. Jumala haluaa, että sinä elät tällaista elämää, että sun sydän rakastaa. Että sä haluat palvella Jumalan lapsia, Jumalan seurakuntaa, ympärillä olevia sisaria ja veljiä. Se ei silloin ole mitään tiukkaa puristamista, että kun mun on pakko, kun mun täytyy, vaan sydän lähtee liikkeelle, mä haluan ja mä aidosti rakastan, mä vilpittömästi palvelen ihmisiä. No niin, me päästään taivaallisen huolenpidon piiriin. Nyt kun puhutaan taivaallisesta savenvalaajasta, hän alkaa työstämään sinun ja minun elämää. Ja se työstäminen on joskus sellaista, että se ei sovi meidän juttuihimme alkuunkaan. Me ajatellaan monta kertaa tämän elämän matka aikana, että nyt Jumala, sä toimit täysin väärin mun elämässä. Nyt menee ihan mettään nämä jutut, että mä en enää ala tätä hommaa, mä lyön hanskat tiskiin. Jumala ei ole vielä koskaan ollut väärässä. Ei sinun elämässä eikä kenenkään toisen. Hän tietää täsmälleen, mitä sun elämässä tapahtuu. Hän tietää sinun elämäsi paremmin kuin kukaan toinen tietää, edes sinä itsekään lähellekään. Hän, joka kerran piirsi sinut ennen kuin sinä synnyit, sinun elämäsi kirjoitti paperille omiin muistiinpanoihinsa, niin hän tiesi sinun elämäsi polun. Ja nyt kun sinä olet tullut siihen tilanteeseen, että sä oot tullut hänen lapsekseen, hänen omaksensa, niin hän alkaa viemään sinua eteenpäin. Ja tuo savenvalaja on ihmeellinen juttu. Siinä on monia vaiheita, kun tuo savenvalaja alkaa työstämään tuota omaa työtänsä. Siinä on ensin se vaihe, kun se etsii sen oikeanlaisen saven. Jumala ei koskaan tee sinulle eikä minulle väkivaltaa. Hän ei väkisin vie sinua yhtään mihinkään. Hän kysyy aina läpi Uuden testamentin, kun luet Jeesuksesta, hän kysyi aina, tahdotko sinä? Tahdotko sinä? Ja niin hän etsii tuota savea, jota hän voisi alkaa työstämään. Hän tulee tänäänkin sinun luokse ja minun luokseni ja kysyy, tahdotko sinä? Ja siitä alkaa prosessi. Kerrotaan, että tuo savenvalajat, niin ne alkavat pesemään ensin tuota savea. Siitä irroitetaan kiviä ja epäpuhtauksia ja asioita ja sitä liotetaan. Nimittäin jos sitä vaihetta ei käydä lävitse, niin käy myöhemmissä vaiheissa sillä tavalla, että se astia menee pilalle. Ja sen jälkeen, kun se peseminen on tehty, sitä aletaan sitten vaivaamaan sitä savea ja sitä hakataan vähän nyrkillä tällä lailla ja käännetään ja muovaillaan. Ja sielläkin sen savenvalajan kädet tavoittavat siinä prosessissa kiviä sieltä vielä, jotka ei ole irronnut ja niitä otetaan pois.
Ja kun tuo on päättynyt, tuo savi laitetaan syrjään ja annetaan olla. Savevala ja kädet eivät koske siihen, vaan se saa olla rauhassa, koska sen pitää vetäytyä ja rauhoittua niin kutsutusti, ennen kuin sitä voidaan alkaa muovaamaan. Ja sitten kun sitä aletaan työstämään, niin jos siellä on niitä kivensiruja siinä savessa, niin käy niin, että muovaamisvaiheessa ne repii reijän sen saven kylkeen ja se menee pilalle ja joudutaan aloittamaan alusta. Ja kun tuo savevalaja on saanut tuon astian muotoonsa, niin se laitetaan jälleen kerran vähän sen odottamaan, että se vähän kuivuisi, sitä esilämmitetään ja mitä kaikkea sille tehdään. Ja sitten se laitetaan uuniin. Ja ne sanoo, että se on 600-1000 astetta, missä sitä vedellään siellä. Jokainen voi viestää mieleensä, että mennä uuniin, jossa on 600-1000 astetta, niin se ei ole hirveän mukava paikka. Mutta savelle tehdään tällä tavalla. Ja siellä se astia valmistuu, se menettää suurimman osan painostaan, tai ison osan painostaan, se pienenee ja sitten se otetaan jossain vaiheessa sieltä uunista pois. Ja jos niitä aikaisempia vaiheita ei ole toteutettu, se voi siellä uunissa ollessaan myöskin räjähtää ja rikkoa kaikki muut astiat, jotka on sen kanssa siellä uunissa. Nyt Jumalan sanaa kuvaa Jumalaa savevalajaksi. Ja hän kuvaa sinua ja minua saveksi. Ja hän etsii ihmistä, jonka hän saisi ottaa ja alkaa muokkaamaan. Ja kun sinä annoit elämäsi Jeesukselle, niin se on lähtökohta siihen, että Jumalan pyhä henki, hänen armonsa, alkaa kasvattamaan meitä. Niin kuin Raamattu sanoo Tiituskirjeessä, että Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille ja kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siveästi ja jumalallisesti nykyisessä maailmanajassa. Jotenkin niin se meni. Eli hänen armonsa alkaa tehdä työtä. Ja nyt kun me elämme tätä aikaa, niin meille muodostuu määrätty käsitys Jumalan armosta ja Jumalan rakkaudesta. Ja tämä aika ruokkii sellaista käsitystä, että Jumalan rakkaus on aina sellaista, joka menee ensinnäkin sen mukaan, että minulla on aina hyvä olla. Sitten se on sen mukaan, että se silittää aina myötäkarvaa ja taputtelee sillä lailla ja sitten sanoo voi voi ja niin edespäin. Kyllä rakkaus on sitäkin. Mutta se on kaukana vielä siitä, mitä merkitsee Jumalan huolenpito sinun elämässä. Minä olen joskus ihmiset on katsonut silmäpyöreinä, kun olen sanonut yhtäkkiä, että voi olla suurinta Jumalan rakkautta sinua kohtaan, että sinä sairastuit syöpään. Minä olen edelleen sitä mieltä. Vaikka se on kauhea paikka. Mä en koskaan väheksy kenenkään elämässä sitä. Mutta ymmärrä mua oikein. Kun Jumala otti sinut omalle kädellensä, luuletko, että Jumala ajattelee sillä lailla, että kun sulle tapahtuu jotain kauheaa, niin sitten hän tulee sanomaan, että voi kauhea paikka. Enpä huomannut, että sairastuit vakavasti. Voi kauhea paikka, enpä huomannut, että loukkaannut onnettomuudessa. Onko Jumala tällainen? Eikö hän tiedä joka hetki sinun elämäsi tien? Ja jos hän sanoo sanan, kukaan ei voi koskaan vahingoittaa sinua. Kukaan ei koskaan tule yhtään pitemmälle sinun elämään, kun hänen tarkoituksensa on. Mutta joskus hänen työnsä menee niin syvälle meidän elämäämme, että se vaurioittaa meidän kehoamme tai jotakin meissä. Koska hän rakastaa sitä ihmistä niin paljon, että hän haluaa muovata siitä astian, josta
jotakin. Se on monien elämässä ylitse pääsemätön paikka. Muistatte sen kohdan, jossa Jeesus oli kerran opetuslasten kanssa ja siinä oli niitä muitakin opetuslapsia tai Jeesuksen seuraajia. Ja Jeesus sanoi erään sanan, niin ihmiset lähtivät menemään. 12 opetuslasta jäi paikalle. Jeesus sanoi heille, tahdotteko tekin mennä pois? Jeesus ei ruvennut sanomaan, että anteeksi nyt kauheasti, että minä sanoin pikkasen liian kovasti. Tai että minä haluan korjata minun lausuntoani. Jeesus ei koskaan sano ihmisen kanssa toimiessaan näin, koska hänen ei koskaan tarvitse perustella toimiaan tai korjata lausuntoaan. Koska hän tekee aina oikein. Ja nyt jos sinä pääset ymmärtämään, mitä tuo suuri savevala ja sinun elämässäsi tekee, niin sinulla on paljon helpompaa sinun elämässä. Minä olen kertonut ennenkin ja kerron sen täälläkin omasta elämästäni. Erään kerran minä huomasin, että mä näen hirveän huonosti. Minä menin lääkäriin. Lääkäri sanoi mulle, että sulla on sellainen rappeuma sun silmässä, että se pahenee, sä voit sokeutua. Mä siinä ajattelin, että niin, millaista on olla sokea. Ei hirveän kivaa. Ja sitten mä tajusin mun elämä. Mä oon Jeesus sanonut sulle kerran. Mä Jeesus annan sulle mun koko elämäni. Mä Jeesus annan sulle mun koko elämäni. Se tarkoittaa sitä, että sä saat mun elämäni, mun ruumiini, mun terveyteni, mun tulevaisuuteni, mun maineeni. Sä saat kaiken. Ja mä rukoilin nämä sanat, sanoin Jeesukselle siinä hetkessä. Mä sanoin, että Jeesus, vaikka multa lähtisi näkökyky mun elämässä, älä vie multa koskaan sitä hengellistä näkökykyä, että mä voisin nähdä sinun asiasi. Se on tärkeintä, mitä sinä voit omistaa. Sen tähden on hyvä muistaa, kun suuri savenvalaja alkaa tekemään työtä sinun elämässä, kun hän poistaa kiviä sinun elämästä, niitä railoja, joita maailma on jättänyt, meidän pahoja tapojamme, niitä meidän luonteen vikojamme, hän haluaa ruveta oikomaan, että muilla olisi helpompaa. Hän vähän tasoittelee meitä. Se on mestarin kädentyötä, sellaisen mestarin, joka rakastaa, joka välittää oikeasti. Aivan niin kuin aikuisten oikeasti Jumala välittää sun tiestä. Sen tähden hän menee syvemmälle kuin ihmiskäsi ymmärtää. Sen tähden hänen käteensä menee joskus niin syvälle, että sä tunnet, että kaikki helvetin voimat sataa sun päälle ja sä et enää selviä. Sä koet, että sä et jaksa metriäkään kulkea enää, koska kaikki on loppu. Tiedätkö Jumalan näkökulmassa se on uuden alku sinun elämässä. Kun sä uskallat siinä kohdassa heittäytyä mestarin käsivarsille ja sanoa, tää on Herra sun käsissä mun koko elämä, mitä sillä on väliä, sä tiedät. Mikä rauha ja lepo tulee sydämeen. Sä pääset kokemaan, mitä merkitsee todellinen usko Jeesuksen kanssa. Sua viedään syvemmälle Jumalan tuntemisessa. Sua viedään syvemmälle elämän taisteluissa. Sä et koskaan voi välttyä niiltä, koska sä oot vajavainen ihminen, koska sä olet syntinen ihminen. Jumalan käsi tekee työtä sun ja mun elämässä. Kun mä oon joskus tavannut ihmisiä, jotka on syövän runtelemia, sairauden polttamia ihmisiä, meillä on asiat Jumalan kanssa täysin valoisissa. Kuinka ne on valoisia ne ihmiset? Mä joskus ihmettelen, mulla on semmonen ystävä, joka aivoissa on paha sairaus. Ja kun siitä ihmistä seuraa, niin ei siitä näe, että se on vakavasti sairas. Se iloitsee, se ylistää Herraa, se julistaa evankeliumia. Kukaan ei tiedä, että se on sairas, ellei tiedä, että hän on sairas.
Sillä on välillä sellaisia vaivoja, joista ei viitsi edes kertoa, koska ne on häpeällisiä vaivoja, siis sellaisia, joita ihminen häpeää normaalisti. Voitte ymmärtää, että ne on vaikeita tilanteita, kun sulla voi tulla ulosteet housuun ilman, että sä pystyt siihen vaikuttamaan. Ja niin edespäin. Tuo kaveri kulkee pää pystyssä, kun mä aina kun tapaan hänet, hän iloitsee ja iloinen ihminen. Jumalan elämä on täyttänyt hänet. Miksi? Sen tähden, koska hän on antautunut Kristukselle. Usko elämä ei ole joku pintaliita juttu, jossa me otamme vain ikään kuin kerma kakun päältä ja sitten menemme siinä pikkuhiljaa eteenpäin. Sä et saa sellaisesta uskoelämästä yhtään mitään. Sä tulet hetken päästä tyhjäksi, väsyneeksi, ihmiseksi, joka koet, että uskoelämä on vaan sellaista jotakin luulottelua. Sä et pääse syvälle Kristukseen. Jos sä antaudut hänelle, niin Jumalan käsi alkaa tehdä työtä. No on tietenkin niin, rakas ystävä. Älä pelkää. Jumala ei koskaan tee virheitä. Hän ei koskaan anna sinun elämääsi yhtään enempää kuin sinä jaksat kantaa. Hän ei koskaan anna kuormaa yhtään enempää. On ihmisiä, jotka ovat täysin antautuneita Jumalalle ja he elävät suhteellisen terveen elämän, heillä ei ole sairauksia. He ylistää Herraa, he iloitsee, he ovat antautuneet kaikki varansa, aikansa antavat Jumalalle ja se on heidän tiensä. Sitten on ihmisiä, jotka menevät paljon syvemmän kautta. Syytä ei aina tiedä. Vai pitäisikö meidän tietää Jumalan syyt aina? Me haluamme ne tietää. Ja kerran me saamme ne tietää, mä uskon niin. Jumalalla on valta tehdä savesta mitä hän tahtoo. Ei ole sen vallassa, joka juoksee tai tahtoo, vaan Jumalan, joka on armo. Nyt tuo suuri savepala ja sinun ja minun elämässä haluaa tulla niin lähelle meitä, että me ymmärrämme, mitä merkitsee hänen läsnäolonsa meidän elämässämme, hänen voimansa ja puheensa. Eräs kerran sanajulistaja sairastui syöpään ja lääkäri kertoi hänelle, että nyt sulla on kuule niin vähän elinaikaa, että sä voit suurin piirtein sanoa hyvästi kaikille perheenjäsenillesi. Koskaan arvaa, mikä tuon Jumalan palvelijan reaktio oli. Hän nosti käteensä ylös, alkoi pitämään yhdistyskokousta. Minä pääsen kotiin. Ja se kaiku tuolla sairaalan käytävillä, minä pääsen kotiin. Jeesuksen luokse. Mutta kun se ei ymmärtänyt, että seurakunta rukoili. Ja ne ajatteli, että seurakunta rukoili, että en armoida vielä tuota miestä. Että onko sulla käyttöä vielä silleen, että voiko sä vielä auttaa sitä? Ja Jumala parasi sen. Ja niin sitten lääkäri tulee tuon miehen luokse ja sanoo, että sit on kuullut käy ihme, että sä oot parantunut, ei löydä mitään syöpää susta. Arvakkaan mikä miehen reaktio oli. Hän alkoi itkemään. Mä en pääsikään kotiin. Merkillisiä tyyppejä. Jumalalle antautuneita ihmisiä, jotka elivät aidosti sitä elämää, jonka Kristus oli antanut. Heille ei merkinnyt tämän maailman asiat sen rinnalla, että Kristus oli heidän kanssaan mitään. He ei antanut penninkään arvoa sille, että Jumalan suunnitelma menee ykkösenä sille, että onko he terveitä vai ei. Totta kai he halusivat olla terveitä. Totta kai he halusivat pois niistä tuskista ja vaikeuksista. Se on luonnollista. Ja me rukoilemme ja itkemme siellä Jumala edessä, että Herra, etkö sinä voisi jo meidät päästää tästä tuskasta. Ja minä uskon ihmeisiin. Älä luule, että minä en usko siihen, että Jumala voi sanoa yhden sanan ja sinä tulet täysin terveeksi. Kun hänen aikansa
kanssa on, näin tapahtuu. Kukaan ei voi sanoa siihen yhtään mitään. Mutta Jumala tekee asiat omalla tavallaan ja omalla aikataulullaan sinun ja minun elämässä. Muistatte Raamatusta kertomuksen, kun Martta ja Maria ja Lasarus olivat sitten, ja Lasarus kuoli tai sairastui. He lähtivät äkkiä Jeesukselle sanaa, että Jeesus, tunnu äkkiä, Lasarus on vakavasti sairas. Mitä Jeesus teki? Kun Jeesus kuuli, Raamattu sanoo, kun Jeesus kuuli, että Lasarus oli sairas, niin hän viipyi siinä paikassa, missä oli, vielä oliko se 3 päivää. Jeesuksella ei ollut kiire yhtään mihinkään. Ihmiset ajatteli, Jeesus, eikö sä rakasta tota Lasarusta? Eikö sä välitä? Eikö sulla ole mitään niin kuin empaattisia ajatuksia tuota perhettä kohtaan? Et tuu hyvä ihminen, nyt Jumala, tuu tänne ja auta. Jeesukselle ei ollut kiire mihinkään. Hän viipyi siellä vielä. Sitten hän lähti kulkemaan. Matkalla häntä vastaan tuli ihmiset, jotka sanoivat, Lasarus on jo kuollut. Ja sitten Maria tulee, ja Martta tulee Jeesuksen luokse. Herra, jos sä olisit ollut täällä, niin ei Lasarus olisi kuollut. Jeesus ei myöhästynyt. Me tiedämme, kuinka siinä kävi. Hän astui haudan suulle, sanoi muutaman sanan ja Lasarus oli ulkona ja elossa, täysin terveinä. Majesteetin askeleet kävelevät tänäänkin sinun elämässäsi. Ne kävelevät omalla aikataululla. Ne kävelevät niillä askeleilla, niin sillä nopeudella, kun Jumalan taivaasta on parhaaksi katsottu. Ne eivät mene yhtään hitaammin tai yhtään nopeammin kuin tarkoitettu. Me kyllä usein huudamme, että Herra, mä en ala tähän, tää ei voi mennä näin. Se on inhimillistä ja Jumala kestää kyllä meidän huutomme, älä siitä välitä. Mutta se ei silti nopeuta välttämättä aikataulua. Se on sitä, kun savi on savepalan kädessä ja sitä muovataan. Tulee päivä, jolloin se savi tulee uunista ulos. Se on mestarin tekemä. Tiedätkö, hopeasepistä sanotaan sillä lailla, että kun ne ahjossa kuumentaa tuota hopeaa, ja se siinä on aikansa, niin erään kerran eräs mies kysyi siltä sepältä, että kuinka kauan, tai mistä sinä tiedät, että mikä on oikea aika siinä ahjossa, että se on juuri oikean ajan. Hopeaseppä sanoi, että se on siinä niin kauan, kun minä näen siitä omat kasvoni. Kun Jumala pystyy meistä näkemään oman kasvonsa, rupeaa työ olemaan pikkuhiljaa valmis. Sen tähden mä uskon siihen, että meitä kasvatetaan täällä ajassa, kun me elämme. Meitä kasvatetaan täällä pikkuhiljaa, että meistä tulisi Kristuksen kaltaisia. Niin, että me vähän vähemmän tölvisimme muita. Niin, että me vähän vähemmän olisimme kärkkäänä toisille sitten ilmoittelemassa omia mielipiteitämme. Tai jotain muuta sellaista. Sen tähden meillä on välillä vähän hankalia ihmissuhteita. Meillä voi työpaikalla voi olla hankalia ihmisiä, jotka vähän meitä koko aika näykkii. Daavidin elämässä muistamme, kun siimen kiroilija tuli ja kuningasta alkoi haukkumaan ja huutamaan ja kiroilemaan, niin hänen henkivartijansa Daavidin sanoivat, että eiköhän päästetä päiviltä tuo kaveri. Daavid sanoi, jota Jumalan käsi oli jo vähän saanut muovata. Daavid sanoi, että antakaa sen olla. Ehkä Jumala on lähettänyt hänet siihen kirjoittamaan. Ehkä Jumala on lähettänyt sun elämään niitä vaikeuksia, hankalia aviopuolisoita, hankalia ihmissuhteita, työkavereita, elämän vastoinkäymisiä. Ehkä Jumala on sitä varten antanut, että ne tekee sinulle loppuviimein, muokkaa sinua luottamaan iankaikkiseen Jumalaan yhä enemmän.
Toki me voimme valita katkeruuden. Toki me voimme valita sen, että Jumala, sä oot väärässä, mä en halunnut koskaan tällaista elämää. Niitäkin esimerkkejä on, ja se on surullista. Koska silloin on kadotettu usko elävään iankaikkiseen Jumalaan, joka huutaa tänäänkin sun jälkeen, mä rakastan sua, mä haluan viedä sun kirkkauden maahan. Hän huutaa sinun sydämeni, ootko sä valmis kulkemaan tuon tien hänen kanssaan, kokemaan, hänen tiensä on sittenkin parhain. Aivan lopuksi vielä kerron erään kertomuksen siitä, miten eräs ihminen, tai oli pari ihmistä, jotka olivat kuninkaan palveluksessa. Ja he aina tuskailivat sitä, kun heillä oli tehtävänä viedä astiassa kuninkaalle vettä. Ja niin tuo toinen henkilö, jolla oli kaunis astia, se kantoi aina siitä täyden astiallisen vettä tuon kuninkaan luokse. Ja niin sitten tulee tuo toinen palvelija, ja sillä oli sellainen astia, jossa oli halkeama. Ja siitä suurin osa vedestä sen matkan aikana valui pois, ja hän oli kuninkaalle tuotavana vain aivan vähän vettä. Ja niin hän tuskastui ja kyyneli silmin, sanoi kuninkaalle eräänä päivänä, minun astiani on vain tällainen. Minä haluan sydämestäni sinua palvella, mutta tässä on vähän halkeamia tässä mun astiassa. Ja mä en pysty tuomaan sulle kuin tuon verran vettä. Kuningas sanoi, että ootko sä katsonut polkua, mitä te kuljette? Toisen palvelijan polku on pölyinen ja liekkainen. Mutta sun polku on täynnä ruohoa ja kukkasia, koska sä oot kastellut sen mennessäsi. Meidän astiamme ei tässä ajassa tule täydelliseksi. Älä sitä pelkää. Vaan mestari muokkaa sen sellaiseksi, kuin hän tahtoo. Ja sinä kuljet tuon astian kanssa. Ja eräänä päivänä hän kohtaa sinun kasvoista kasvoihin. Ja sinä tiedät, nyt minä olen perillä, nyt minä olen viimeinkin vapaa. Kiitos Herra, että sä haluat kulkea meidän kanssa. Herra, mä ylistän sua siitä, että sä oot suuri savenvalaja, joka haluat siunata jokaisen elämää täällä. Herra, niin, että jokainen voi kokea, että minulla on suuri Jumala. Kaikenkin tuskan, vaikeuden, koettelemuksen keskellä, auta nostamaan silmät, Herra, sinun ristiisi. Ja Herra, pääsemään kaikkien asioiden yläpuolelle. Auta, Herra, kokemaan niin kuin kotka, joka pääsee taivaalliseen tuuleen kiinni. Niin nousee noiden asioiden yläpuolelle, Herra. Kiitos, että tunnet täällä jokaisen nimeltä. Herra, sinä olet piirtänyt jokaisen elämän, Herra. Herra, ennen kuin ihminen syntyi. Sua Jeesus, että tuo tie voidaan kulkea loppuun asti, jonka sä oot suunnitellut. Anna jokaisen tänään kokea. Herra, minä haluan kaikesta huolimatta kulkea tämän tien. Minä haluan olla iloinen, onnellinen sinun lapsesi, Herra. Anna taivaallisen pyhän hengen valloittaa, Herra, sydämet, Herra. Niin, että Herra, syntyy ensirakkauden tuli. Niin, että syntyy valtava halu palvella sinua, joka olet kaiken yläpuolella. Hallelujaa. Herra, mä ylistän ja kiitän sinun pyhän nimeäsi tänään, Herra. Herra, sä tiedät, että joku kun sairastaa, Herra, yksi ainoa sana sinulta voi tulla täydellisesti terveeksi tänään tässä tilaisuudessa, Herra, taikka myöhemmin. Herra, me emme koskaan halua asettaa sinulle ehtoja, emmekä mitään muutakaan, Herra, asiaa tuoda, Herra, sinulle, Jeesus. Kiitos siitä, mitä Herra vaikutat ja teet, Herra. Me kiitämme sinun armosta ja hyvyydestä. Ja tässä kun olemme rukouksessa Jumalan kasvojen edessä, jos on joku ystävä, joka haluaa tänään sinun elämäsi tuskien keskeltä sanoa, Jeesus, minä haluan kulkea sinun tiesi. Minä haluan, Herra, sittenkin kulkea sen, niin nosta sinun kätesi. Rukoillaan sinun puolestasi. Herra tuntee teidän kädet, ketkä nostitte. Herra, sä tunnet jokaisen käden ja tiedät, Herra, ne kädet, joita ei nostettukaan, Herra. Ei sillä ole, Herra, minulle tai muille väliä, mutta Herra, sua Jeesus se armo, että sydän huutaa sinun puoleesi. Herra, niin, että ihminen voi kokea, että sinä, Herra, viet, Herra, sellaisille poluille, joilla ei ennen ole kuljettu. Ja siellä voidaan kokea kaikki tuo ilo ja rauha ja vapaus sinussa, Herra. Niin, että Herra, ne painot, vääränlaiset painot saa pudota ja ihminen voi kokea olevansa vapaa.
tunnet jokaisella, jos täällä on joku, joka kantaa synnikuormia omassa elämässään, ja ne painaa täällä sydämessä. Anna tänään se, Herra, armo, että sinä voit vapauttaa. Jos on joku, ketä tänään haluat, että Jeesus antaa sinun syntisi anteeksi, ja sinä pääset Jumalan lapseksi hänen valtakuntaansa, nosta sun käsi ylös, rukoillaan sun puolesta. Kiitos Jeesus, että sä tunnet jokaisen, Herra. Herra, Herra, haluan pyytää, että Herra, ihminen ymmärtäisi, että sinä olet kaiken keskipiste. Sä haluat, Herra, kulkea ihmisen kanssa. Herra, suo Jeesus, että me jokainen saamme puhtain sydämi, Herra, täältä matkamme jatkaa. Jättää sinun alttarillesi, Herra, kuolleet työt, Herra, elämän, Herra, tuskat ja painot, Herra, kaikki synnit. Ja Herra, suo Jeesus, että sinun kansasi, tämä kansa, Herra, monet, Herra, tässä kaupungissa ja tässä maassa, voisi, Herra, kerran tulla perille sinun luoksesi, Herra, Herra, kaikki suorittaneina, kun Herra on katsottu sinuun ihmeellisenä savevalajana Jeesuksen nimessä. Amen.